tällä kertaa vierainen on henkilö, joka on vapautunut vapaamuurerista ja varsin paljon siitä asiasta keskustelemme, mutta tietysti keskustelemme hänen uskoontulosta ja monesta muustakin asiasta. Tervetuloa Juhana Juliin. Kiitoksia. Sinä olet siinä mielessä minun kollegani, että olet yritysjohtajana elämäntyösi tehnyt ja kerropa vähän siitä matkasta tähän yritysjohtajuuteen, miten ne vaiheittain on asia mennyt. Olen oikeastaan koko elämäntyöni tehnyt S-ryhmän palveluksessa siten, että alle 15-vuotiaana kansalaiskoulusta hakeudun osuuskauppaan nuoremmaksi myyjäharjoittelijaksi ja 2 vuotta rautamyyjänä ollessani, niin sen jälkeen kehotettiin kauppakouluun. Mä sain sen käyttöä, sitten kauppaopisto ja sitten armeija ja armeijasta sitten liikkeenjohdollisen kenttäkoulutukseen, jota SOK sitten rekrytoi, voisiko sanoa, nuorempia henkilöitä suoraan oppilaitoksista. Ja sen jälkeen sitten Helsinkiin ja vuoden tämän koulutuksen jälkeen ja vuosi siitä, sitten työn ohella aloin lukemaan kauppakorkeassa ja sain ekonomin paperit vuonna 1977. Eli tällainen pitkän linjan vaiheittainen opiskelu ja työ siinä samassa. Kyllä. Joo. No sinä tunnet tätä kaupan alaa hyvin paljon. Missä päin Suomea olet työskennellyt? No me olen lappilainen lähtöiseltä ja olen oikeastaan verion ja juuret ollut aina Lapissa tai Pohjois-Suomessa. 10 vuotta kylläkin oli siinä välissä sitten tätä opiskeluaikaa Helsingissä ja työssäoloaikaa sitten siinä samassa, mutta sitten sieltä 81 Rovaniemelle silloiseen osuuskauppa Suurlappiin toimitusjohtajaksi ja sieltä 86 sitten Ouluun oululaisen osuuskauppa Arinaan hallintojohtajaksi, josta sitten siitä johtajan tehtävistä jäin 2007 eläkkeelle. No minkälaista elämää tämä uraputki ja johtajuus, minkälaista se oli? Kyllä se vei miehen niin kuin kokonaan, että siinä kyllä se työ täytti sekä ajallisesti elämän että myöskin ajatuksellisesti, että siinä mielessä sitä ei silloin niin tavallaan huomannutkaan ennen kuin sitten kun jäi eläkkeelle. Joo. Niin se eläkkeelle jääminen, niin se oli valtavan suuri muutos. Aivan. Miten jäikö liian niukasti aikaa perheelle? Kyllä siinä se on kieltämättä semmoinen, jota edelleen kärsii, että, niin kuin, että perheellä ei varmasti ole koskaan ollut taloudellisia ongelmia, mutta isää on ehkä pikkusen harvemmin, enemmän osannut nähdä kotona. No mitä sä jälkeenpäin ajattelisit siitä, kun ajatellaan, että tänä päivänä yrityselämässä on vähintäänkin yhtä kiirettä ja kilpailu on entistä kovempaa. Mikä neuvoksi ikään kuin niille, jotka ovat vastuutehtävissä? Kyllä se niin kuin huomasi jo omankin niin työuran loppuvaiheessa, niin kyllä se käynyt yhä semmoiseksi hektisemmäksi. Kaikki tämä sähköinen tiedonsiirto, niin se aiheutti sen, että voisiko sanoa, että koko ajan niin kuin reaaliajassa mukana. Ja sulla ei tavallaan niin kuin ollut tiedon kulun aiheuttamaa, voisi sanoa, että hengähdysaikaa ollenkaan. Sä oot koko ajan, sä oot sekä sähköpostitse että kännykän kanssa oot saavutettavissa ja tavoitettavissa. Niin, että ei ole enää sellaista niin kuin viikonloppuvapaata tai eri iltaisin. Kyllä tietysti teknisesti ne vapaat ovat olemassa, mutta kyllä ne ajatukset tahtoo kuitenkin olla sillä työssä. Salkku täynnä asioita, joita pitäisi viikonloppuna vähän selvittää. Valitettavasti se oli, vaikka sitä yritti päästä eroon semmoisesta se paheesta, mutta kyllä ne paperit tahtoi kulkeutua kotiin, että väkisinkin. Joo. No
Sä sanoit, että jäit noin runsas 3 vuotta sitten eläkkeelle. Oliko tässä kiireessä Jumalalle mitään aikaa? Pakko tunnustaa, että olin varmasti tyypillinen suomalainen tapa kristitty. Jouluaattona oli tärkeää aina päästä kirkkoon ja ehkä pääsiäisenäkin ja voisiko ottaa nämä pakolliset häät, hautajaiset ja muut. Mutta harvemmin siellä tuli sitten muulloin käytyä. Joo. Ollenkaan. No miten oliko niin, että kuitenkin tämä eläkkeelle jääminen muodosti määrätyn vedenjakajan sinun elämässäsi? Kyllä ihan selkeästi, että olin tiesin, että semmoisella työsidonnaisuudella, mitä olin elänyt, niin tulee tyhjiö väkisinkin. Joo. Ja olin kuvitellut ja suunnitellut siihen tyhjiöön sitten, että minä rupean lukemaan kirjallisuutta, kenties runoja ja jotakin muuta. Eli täyttää vähän tämmöisillä hengellisillä asioilla elämää. Ja sitten siinä vaiheessa myöskin nähtävästi Herra johdatteli vähän minun kulkuani eteenpäin. Aivan. Mutta ennen kuin jäit eläkkeelle, niin olit jo varsin kauan kuulunut vapaamuurarijärjestöön. Kyllä, joo. Eli kuuluin siihen, muista oliko se 91, kun liityin mukaan. Eli 16 vuotta käytännössä kuitenkin kuuluin. Mikä sai sinut liittymään siihen? Kyllä se oli hyvät ystävät kutsuivat, että kysyivät varovasti, että hei, oletko se koskaan kuullut puhuttavan tämmöistä kuin vapaamuurari, miltä se tuntuisi, kiinnostaisiko sinua tulla mukaan? Joo. No millaisilla ajatuksilla sä liityit ja ensimmäisiä vuosia siellä olit? Minkälaisia ajatuksia sulla oli? No silloin liityttäessähän siitä ei juuri mitään irti. He vetosivat aina, tai vedottiin siihen, voisiko sanoa, vapaamuurarin salaisuuteen, että siitä ei voinut paljoa kertoa. Ja enemmän ehkä uteliaisuutta sitten meni sinne mukaan. Ja sitten siinä, että sitä kerrottiin, että se on hyvä, tämmöinen eettisesti kasvattava, että siinä ei mitään pahaa olemassa siinä järjestössä. Mä uskon, että monet katsojat ei tiedä, että kuinka moni suomalainen kuuluu siihen ja miten siihen, niin kuin, miksi siihen ihmiset liittyy ja miten siellä ikään kuin yletään. Tähän suomalaiseen vapaamuurarijärjestöön siinä on 33 astetta. Ja sehän on rakennettu salaisuuksittain siten, että sinä tiedät ainoastaan ne salaisuudet, mikä sille asteelle kuuluu ja siitä alaspäin. Mutta seuraavasta asteesta et tiedä vielä mitään. Eli kaikki opetus ja kaikki muut tapahtuu aina asteittain. Tämä pitää, sanotaan, niin tiiviisti paikkaansa, että edes järjestön sisällä ei vuodeta niitä asioita ulos. Eli se on salaisuuksittain rakennettu koko temppelin kasaan. Niin siinä ilmeisesti vannataan siinä alkuvaiheessa jotakin valoja. Siinä käytännössä vannataan valoa jokaisella asteen kohdalla. Sinne mukaan meno tapahtuu käytännössä siten, että sulla on 3, eli sen jälkeen, kun sinut on eri vaiheiden jälkeen hyväksytty vapaamuurariksi, niin sinä meet mukaan loossiin ja vannot sen ensimmäisen valan. Se vapaamuurari loossissa toiminta on siten, että jokainen vapaamuurari katsotaan, että se on yhtä kuin uskonnollinen temppeli, jossa on keskellä loossia, temppelihuonetta, on alttari ja idässä istuu kunnianarvoisa mestari ja muut veljet sitten siinä ympärillä. Ja siinä loossin alttarin ääressä on Jumalan pyhä raamattu avattuna. Ja siinä raamatun päällä on suorakulma ja harppi, jotka kuvaavat tiettyjä asioita myöskin siinä rituaalissa. Ja sinä vannot nämä valat tietämättä oikeastaan, mitä sinä vannot. Et sinä tiedä, mitkä on ne salaisuudet, mitä se et saisi sanoa.
Käytännössä nyt sitten jälkeenpäin, kun on selvittänyt tätä asiaa ja mulle on valjennut sen, että ei nämä valat, ei ne mitään salaisuuksia ole. Ne löytyy lähes jokaisesta kirjasta, josta yksi hyvä ja luotettava tällainen on tämä Anker Veldonin Vapaamuurareiden salaiset opit. Täältä nämä valat löytyvät, netistä ne löytyy ja niin edelleen. Just. Eli sinä oikeastaan turhaa vannot näitä valoja, että se pidät semmoiset salaisuudet, jotka löytyvät täältä. Mutta onko siinä jotenkin, kun sä henkilökohtaisesti sen teet, sen valan, niin sä ikään kuin sitoudut siihen henkivaltaan, kyllä, joka siinä on? Kyllä. Sitä ei silloin huomaa, kun voisiko että se koko toiminta tapahtuu niin lähelle, sanotaan kristinuskoa hivuttautuen, että sinä et edes huomaa olevasi, voisiko että väärän uskonnon kanssa tekemisessä. Me voisin lukea tässä, tämä on Suomen vapaiden ja oikeutettujen muurarien suurluossin perussäännön ensimmäisellä aukealla, niin täällä on vapaan muurarin usko. Ja se kuuluu näin, että on yksi Jumala, kaikkien ihmisten Isä. Isä on pienellä kirjaimella. Pyhä Raamattu on muurariuden suuri loistotähti. Uskomme vahvistaja ja käytöksemme opas. Ihminen on kuolematon. Ihmisen siveelliset luonteenomisarvot määräävät hänen kohtalonsa. Lähimmäisen rakkaus on lähinnä rakkautta Jumalaan ihmisen ensimmäisen velvollisuus. Rukous, ihmisen yhteys Jumalan kanssa tuo avun. Eli tämähän menee tapakristittyyn mieheen, suomalaisen miehen kuin häkä. Niin, siinä tavallaan ajattelee, että tämä on linjassa. Tämä on linjassa, joo. Mutta semmoinen, joka on, voisiko että perehtynyt tähän kristinuskoon tarkemmin ja tietää Jeesuksen, Kristuksen rooli ja mitä kautta voisiko että ihmisen tulevaisuus ja ikuisuus on saavutettavissa, niin tietää, että ei ainakaan tämän takana. Joo, mutta onko tässä juuri se valheen verho, joka tässä on naamioitu ikään kuin, niin kuin sieluvihollinen pukeutuu valkeuden enkeliksi. Eli tässä on tehty, että siinä on sanotaan, että siinä on vaikka 9% ikään kuin jotenkin siteerattua, niin 10% on myrkkyä. Kyllä, juuri ja se 10% tekee sitä koko liemestä myrkkyä. Joo. Että mä toimin juuri näin, eli se on niin suurta semmoista harhautusoppia tai harhaoppia kokonaisuudessaan, jonka muun muassa Albert Pike, joka on tämmöinen vapaamuurarien guru tuolta Yhdysvalloista, jonka nimeen vannotaan vapaamuuraripiireissä korkeasti, niin hän on todennut näin, että vapaamuurarius niin tietoisesti johtaa harhaan alemmilla asteilla olevat järjestön jäsenet ja ulkopuoliset. Eli sotkee ja sekoittaa, voisiko että jotta tämä harhaoppi tai tämä harhautus pitää päällään koko ajan. Missä vaiheessa, kun sanot, että 33 eri tasoa, missä vaiheessa ihminen huomaa, että mikä henkivalta sitä johtaa? Se oikeastaan varmasti tulee. Ja voisiko että lopullinen niitti löytyy vasta vapaamuurareiden 33. asteessa, jossa paljastetaan, että vapaamuurareiden Jumala on Lucifer. Ja tästä on olemassa hyvin monia todisteita. Muun muassa Pertti Jotunen, joka oli tämmöinen arvostettu sekä vapaamuuraripiireissä, hän oli 30 asteen vapaamuurari, mutta kun hän tuli uskoon, niin hän erosi vapaamuurarista ja hän paljasti muun muassa tämän Luciferin olemassaolon. Ja myöskin muut asiakirjat sen tekee. Mutta on hyvin pieni määrä miehiä, jotka tietävät tämän, koska se tulee vasta siellä 33. asteessa, josta ei suomalaiset vapaamuurariveljet vain kourallinen yltää ja menee sinne saakka. Ja hekään eivät sitten sen jälkeen nähtävästi, jos eivät tule uskoon ja jos heidän silmistään ei suomot karise, niin eivät tee mitään sen asian eteen. Ja eikö siinä varmaan jo Lucifer ole ottanut niistä sellaisen otteen, että siitä ei todella pääse eroon, jos ei löydä Jeesusta ja hänen sovitustyönsä kautta vapaudu? No niin.
Kyllä, eli niin kuin mulla itselle tapahtui, että vasta sen jälkeen, kun eri vaiheiden yhteen jälkeen, niin tiettyjä herätyksiä tapahtui ja